Nimekuva kenkä vittu. Saatana, saatana. Taisi jäädä siihen tää homma. Vittu kunnon tortilla saatana. Vittu vetää laatta saatana. Vittu. Aika kauhea haju. Joo vittu älytön. Kunnon sakka. Vittu saatana. Vittu. Ai. Ei toisessa oo mitään. Ihan vittu älytön katku saatana. Nyt se taas on onks se taas on villasukan pohjassa kantapäässä? Ei oo. Ei kun se oli joku raska. Vittu kauhea katku. Siis saatana. Oi vittu. Onks tossa? On tietysti. On oikein me... Miks sä menit noin kauas? No kun mä menin pyyhkiä tätä. Ei oo mennyt vittu lohkeita. Mä oon... Siinä se olisikin ollut, kun Nyt ei kenkiä saa. olis lahkeet ja kaikki kuras. Puut nyt laitetaan. Niin, hyvä kysymys.